Tervehti eli hyvät katsojat. Vuorossa on uudislähetys Karjalan web-sendä suomen kielellä. Teidänki olen minä toimittajasta Anastasia. Alussana lyhyesti pia aiheeluis. Tänä päivä vuosipäiviä pidä Karjalan tiedokeskuksen kielen literatuuran ja historian instituutin johtaja Olga Ilyuha. Pidäkö pienille linnoille surdu muusikkoa? Vastauksen tähän kysymykseen antaa Karjalan ja Suomen yhteinen projektu. Suomen duo Selina ansamblin nykypäivässä ja historiassa pagisemmo Hanna Ryynäsen ja Sanni Virranke. Kesäkuun 9. päivän tiedolojen mukaan Karjalassa koronavirusan tartuntan sai 20 henkeä. 11 heisollah Petroskoil yksin hengen voimatui kondupohjan da louhen piiris sago anukses da suojärves. Viisi voimatunnuttu oldih nostamas Valgien kosken vesivoimaluva. Tämän periä Karjalan piemies allekirjutti käskyn kuduan mugah vaihto ruoda jilpidau olla ruovos vähimiollih kaksi kuudu. Tämä siendu koskoukui tasavallan ulkopuolel petullu ziruodaji, mugai Karjalan tasavallan eläjigi. Kaikille ruodajille pidau luo dietestat. Tarto ruodok suojah vaigunet kel ei löy. Koronavirussoa. Kaikki da Karjalas koronavirusan tartundan sailas kuttu sadua 80 hengiä. Täällä nedalil veteruannoin hospitalis da Karjalan tasavallan tartui taudiloin bolnichas kuoli kaksi koronavirussah voimatunnuttu inihmisty. Yksi nainen oli Petroskol päihänil oli 69 vuottu, toisel naisel oli 58 vuottu. Ruodu matkah Karjalah hei tuli Leningruodan aluvehespäi. Tänä päivä vuosipäiviä pidäu tutki historian tiedodoktor Karjalan tiedokeskuksen kielen literatuuran ja historian instituutin johtaja Olga Ilyuha. Olga Ilyuha on työskennellyt Karjalan tiedokeskuksen kielen, kirjallisuuden ja historian instituutissa vuodesta 1988. Erinomaisena historian tutkijana hän on perehtynyt karjalaisen lapsuuteen, lapsen asemaan perheessä, koulussa sekä yhteiskunnassa ja todennut, että se on eronnut yleisvenäläisestä sekä perehtynyt niihin syihin, miksi näin on. Nämä hänen tutkimuksensa ovat hyvin kiinnostavia. Niistä ovat kiinnostuneet tutkijat ympäri maailmaa. Sydämeni pohjasta minä onnittelen Olga Pavlovna ja toivotan hänelle uusia tieteellisiä uusia tuloksia hänen tieteellisessä toiminnassaan, uusia havaintoja ja tällaisia ihan sanoisin tällaisia jokaiselle ihmiselle tärkeitä asioita, terveyttä, aurinkoista kesää, henkisiä voimia jatkaa instituutin johtamista. Sanoisin, että hyvin paljon nimenomaan Olga Ilyuhan asemasta niin instituutissa on etualalla tämä Itämeren suomalaisuus. Karjala ja Vepse kielinä, historia, etnografia, kansanrunous. Ja tämä on tärkeä asia Karjalan tasavallalle, koska meille ei itse asiassa ole mitään muuta vastaavaa laitosta, jossa toimisivat tällaiset hyvin asiaan perehtyneet asiantuntijat. Kiitoksia tästä iloisesta mahdollisuudesta television kautta välittämään Olga Pavlovna Ilyuhalle suuret onnittelut. Todellakin on tehty yhteistyötä aika paljon ja toivon, että tulevaisuudessakin meillä se yhteistyö jatkuu. No ennen kaikkea Olga Pavlovna, minä toivon, että tässä nykyisessä tilanteessa ennen kaikkea terveyttä. Ei mitään muuta kuin vain terveyttä ja terveyttä. Olga Pavlovna on iloinen ihminen siinä mielessä, että hän on tutkinut lapsuutta ja lapsuuden historiaa. Ja lapsuus on iloinen aika ja
Niin kuin Olga Palmekin on säilyttänyt sitä lapsuuden mieltä, tai siis sitä tunnetta, mitä hänellä on. Kollegatkin, toi professori Itkonen ja Hämmönen, nekin haluaisivat, kun kuulivat, että Olga Palmekin täyttää vuosia, niin nekin haluaisivat onnittelua ja liittyvät tähän onnitteluun. Kansallisen toimituksen puolesta hyvittelen Olga Pavlovnua rointopäivänkin. Toivotamme innostusta ruodoh, lujua tervehytty ja osua. Tänä päivä Karjalas pietäh karjalaisen runoloin päiviä. Mibo päivy tämä on, da mindäh sitä pietäh juuri tänä päivä. Tyys tattu meidän sujetas päivä. Karjalaisien runolain päiviä pietäh ensi kertoa. Kymmenen dyny päivänä kesäkuudu. Täydy 200 vuotta, kui alalleh tutkitah rahvahan runohuttu. Allun sille pani Suomis pietu vastavus. Silloin tavattih sakari topelius vanhempi. Tam akon lahesta kotosin oli ja laukun kantaja. Kumpaista kutsuttih remsosen renki timoni. Näin hyö tavattih, tämä Topelius vanhempi kirjoitti häneltä muistih ensimmäisiä karjalaisia runoja. Tai siitä niitä julkaisi, näin karjalaisista runoloista suotih tietoja enimmät rahva Suomessa. Nämä kansan runoven kirjojat kumpaset siitä lähettih Venäjän Karjala etsimäh karjalaisia runoja. Tai niiden joukossa oli ensimmäisenä juuri Elias Leonard. Maria Kundezorova on karjalaisien runolain päivän alkuhpani. Tänä päin karjalan kielellä virallinen tuotussu karjalas nimeses joukos vöko sotsuoluverkos pietäh viisi videoluvendo. Paginat varustettih tiedomiehet karjalaisen kulttuuran kannattaja ja kieli aktivistat. Ohjelmassa on Aleksei Tsikarevin luento. Häneltä me vuotamme selityksiä siihen kysymykseen, voijahko karjalaiset runot piässä Unescon ei annehellisen kulttuuriperinnön luvettelo. Valentina Mironova rupeaa kertomaan siitä, oliko tämä runon laulu perinne tuttu Aunuksen karjalaisilla. On vielä Julia Andreevan luvento, hän rupeaa kertomaan heposista tai niiden mainitsemisista karjalaisen runoloissa. Vielä yksi luvento on Natto Varposen luvento. Hän rupeaa kertomaan omasta kokemuksesta siitä, kuin hän, missä Karjalan runokylissä hän on käynyt ja mitä siinä voisi vielä nähdä tänäkin päivänä. Karjalaisen runolojen päivän pidejät uskotaan, kun tämä proisnia koroihin perintöliseksi. Tässä ruvetaan pidemään joka vuotta. Suomen devenin raja on viesalvas. Yhtälläh muusikal se ei ole tiel. Karjalan tasavallan ja Suomen Pohjois-Karjalan muusikkuruodajat pandeh rattahil uvvin yhtehisen projektan nimel Surdu muusikkua pienis linnois. Mida suuri muusikku merkitsou? Pidäugo sida pienille linnoille? Vastavukset näimmih kysymyksih löydi meidän toimittai Evgenia Marionkina. Karjalan valtiollisen filharmonian sinfoniaorkesterilla on monen vuosikymmenen historia. Se on laatinut ja esittänyt yleisölle lukuisia konserttiohjelmia. Orkesterin ohjelmistoon kuuluu sekä venäläisiä että ulkomaalaisia musiikkiteoksia. Ensi syksynä orkesterin repertoaari laajenee uudella suomalais-venäläisellä konserttiohjelmalla. Me ollaan saatu kaksi uutta, tai tullaan saamaan kaksi uutta sävellystä. Toinen tulee Venäjältä ja toinen Suomesta. Venäläisiä säveltäjiä ovat Ilja Kuznetsov, Pavel Karmanov ja Aleksei Kurpatov. He kokoavat kolmiosaisen sinfonisen sarjan. Ja tämä sarja kuvailee rajaseudun kulttuuria ja Karjalan seudulle ominaisia luonnonilmiöitä musiikin avulla. Sitten suomalainen säveltäjä on Cecilia Damström ja hänen musiikkinsa edustaa modernia sinfonista musiikkia.
Uusia sävellyksiä on tarkoitus esittää rajan molemmin puolin Petroskon ja Joensuun orkestereiden yhteiskonserteissa. Toinen kantaesitys tulee kuulumaan ensi marraskuussa Petroskoissa ja toinen helmikuussa 2021 Joensuun musiikkitalvessa. Ainutlaatuinen konserttiohjelma räätälöidään rajat ylittävän suurta musiikkia pikkukaupungeissa -hankkeen yhteydessä. Hanke on suunnattu myös jo olemassa olevien musiikkitapahtumien edistämiseen. Yksi hankkeen tavoitteista on tosiaan kehittää Joensuun musiikkitalvea. Sehän on tapahtuma, jolla on jo pitkät perinteet. Se on järjestetty jo 39 kertaa. Ja helmikuussa 2021 on tosiaan sitten 40-vuotisjuhla, joka on yksi syy, miksi haluamme sitten vähän tuoda jotakin uutta tähän tapahtumaan. Että tässä Joensuun musiikkitalvessahan on erittäin kattava ja toimiva konsepti jo olemassa. Siellä esitetään monipuolisesti monenlaista musiikkia. On jatsia, on klassista, sinfonista, kamarimusiikkia, kuoroa, oopperamusiikkia, myös lapset pääsevät esiintymään. Eli tämä konsepti halutaan säilyttää, mutta siihen ympärille sitten ehkä avata uusia mahdollisuuksia, kenties vaikka matkailullisia aspekteja tai paikallisten hotelli- ja ravintolayrittäjien kanssa. Sitten meillä on uusi remontoitu torialue, jota halutaan myöskin hyödyntää sitten tässä tulevassa tapahtumassa. Joensuun ja Petroskon lisäksi projektiin liittyy muitakin näiden läheisyydessä sijaitsevia pieniä paikkakuntia, muun muassa Karjalan Kontopohja. Siellä joulukuussa 2021 toteutetaan uusi valofestivaali, jossa yhdistyvät edistynyt tekniikka ja 3D-suunnittelu nauhoitetun konserttiohjelman säästyksellä. Se on tietysti tärkeää näille paikkakuntien omille asukkaille ensinnäkin, että on toimintaa alueella ja viihtyvyyden kannaltahan se on tärkeää. Mutta myöskin sen takia, että saadaan näkyvyyttä ja huomiota näille paikkakunnille ja saadaan matkailijoita. Eli nämä tapahtumat on tärkeitä myös matkailijoille, niin kotimaan matkailijoille kuin kansainvälisestikin. Toki tällä hetkellä kansainvälinen matkailu on nyt hiljaisempaa, mutta tulevaisuudessa kyllä. Et se on monella tavalla tärkeää, että näitä tapahtumia kehitetään ja tuodaan, nostetaan esille. Big Music for Small Cities-hanketta tukee Karelia CBC-ohjelma ja sitä rahoittavat Euroopan unioni, Suomi ja Venäjä. Venäläiset partnerit ovat Karelan tasavallan festivaalien ja kulttuuritapahtumien johtokunta, Karelan tasavallan kulttuuriministeriö ja Karelan valtiollinen filharmonia. Suomalainen partneri on Joensuun kaupungin kulttuuripalvelut. Aiemmin mainittujen tavoitteiden lisäksi hanke on suunnattu kulttuurialan toimijoiden verkostoitumiseen ja alalla toimivien yritysten ammatillisen asiantuntemuksen parantamiseen. Minä olen jatkamme runoilijan Nikolai Laineen Sada vuosi päivälle omistettua projektua. Tänä päivä jokainen runon lukou Chicheliushku teatran artistu da taidoili Boris Kudrявцев. Jokini korpiman halkion, uomansa mutkikkan rakentanut, pajuista punonut niskansa palmikon, kanervat kulmilleen kihartanut. Soudintsen suvannot, karteisan kalastin, rannoilan heinäten kesäisin säin, uskon jo itsekin. Kaikki te aleti joki on kulkinut kintelelläin. Nytken ei kiirehdä menemmän ohi, vaan vieri kun valmiina vaivuttamaan, loittua kuulvan koskien kohinan hiljaisen huokkailun hongistomaan. Jokini koruton, vähäiset kukkansa, syystä tai toisesta tuntuu kuin nyt. Karjala karjan katajat tukkaansa oisi sen iäkseen letittänyt.
Дуа Селина он нюгю айгазен рахвахан музыкан ансамбли. Сих кулу, как си доваришуа, моллей сойтетах канделехел. Тенакезен Дуа Селина пидео онлайн концертой интернетас. Меян тоймиттаюа Юлия Петуновуа лукести пайста йоукон сойттаен Ханна Рюназен да Санни Вирранкел. Hei Hanna, hei Sanni, on todella mukava nähdä teidät. Hei hei! Juuri Juhlarot Fest alkoi tuossilina yhtyeenne konsertilla. Olisi kiva tietää keikastanne tässä festivaalissa. Joo, eli juuri Juhlarot Fest on espoolainen kansanmusiikkifestivaali. Me olemme kummatkin kotoisin Espoosta, joten oli ihana päästä sinne esiintymään ja tosiaan tämän festivaalin taiteellinen johtaja on harmonikkataiteilija Maria Kalaniemi, joka on toiminut myös meidän debyyttilevyn taiteellisena tuottajana. Ja hän sitten pyysi meitä esiintymään tälle festivaalille, jonka piti siis alun perin olla jo tämän vuoden maaliskuussa. Oli aivan fantastista päästä soittamaan yhdessä. Tämä kevät on ollut niin kummallinen ja oikeastaan niin kuin vaikeimpia asioita on ollut se, että ei ole päässyt tapaamaan ystäviä tekemään yhdessä musiikkia, niin oli kyllä aivan todella ihanaa päästä soittamaan yhdessä. Ihan huippuhetkiä tältä keväältä. Konsertti striimattiin suorana nettiin. Oliko se ensimmäistä teidän kokemustanne reaaliaikaisesta suoratoistosta ja muutenkin nettikonsertista? Itse asiassa oli. Tämä oli ensimmäinen tämmöinen live-striimauskonsertti, mitä me ollaan tehty. Toki me ollaan sitten tehty erikseen jotain videoita, joita ollaan laitettu YouTubeen tai laitettu nettiin. Niin kuin live-taltiointa ja joitain muuta konsertteja, mutta tämmöinen niin kuin suoratoistokonserttina tämä oli kyllä ensimmäinen. Mutta oli ihan tosi, tosi miellyttävä kokemus. Meillä oli mahtava tekniikka ja tuotanto siellä paikan päällä. Kaikki sujuu kyllä tosi hyvin. No tämä oli kyllä tosi ainutlaatuinen ja hieno kokemus, että tosiaan niin kuin Hanna sanoi, niin kaikki oli hienosti järjestetty ja ollaan saatu ihanaa palautetta myös tästä konsertista. Ja juuri tärkeintähän tässä oli, että päästiin taas yhdessä soittamaan. Et se oli todella ihana tämän pitkän kevään jälkeen. Kuinka kauan olette yhdessä soittamassa musiikkia? Me olemme soittaneet kyllä todella pitkään, että olemme tutustuneet 8-vuotiaana Espoon musiikkiopistossa ja siitä lähtien olemme sitten soittaneet yhdessä ja Duo Selina sitten on perustettu vuonna 2012 ja sitten pääsimme molemmat opiskelemaan tuonne Sibelius Akatemiaan kansanmusiikkia ja sitten näiden opiskeluvuosien myötä tästä on sitten tullut meidän ihan ammatti soittaa tässä duossa yhdessä. Eli pitkä taival ollaan kuljettu. Mistä on tullut tämä Duo Selina nimi? Onko sillä jotain merkitystä? Silloin kun me ruvettiin sitten tätä meidän duoa enemmän työstämään ja tekemään sen kanssa töitä, niin me sitten tietenkin pohdittiin paljon sitä, että mikä meidän nimi olisi. Ja jotenkin tämä bändin nimi, yhtyeen nimi asia on jotenkin aina hirveän vaikea. Että se sitten jotenkin niin kuin on niin suuri osa sitä yhtyettä. Ja me muistan, että me haluttiin, että siinä on se sana duo. Että duo jotain. Ja sitten me lähdettiin etsimään kaunista sanaa. Ja mä muistan, että meillä oli joku sellainen asia, että me halutaan, että siinä on naisen nimi. Et kun me ollaan kaksi naista tekemässä taidetta, niin me haluttiin tällainen, että meillä on niinku tämmöinen naiseutta edustava vahva nimi. Ja sitten jotenkin tämä Selina, se jotenkin soljuu ihanasti, sopi meille hyvin. Niin meillä oli, niinku, me haluttiin duo, me haluttiin naisen nimi ja sitten löytyi tuommoinen kaunis sana, joka niinku jotenkin sanana inspiroi myös meitä. Sitten meistä tuli Duo Selina. Millaista musiikkia olette soittaneet? Meidän duosta me tutkimme ja etsimme monipuolisesti kahden konserttikanteleen mahdollisuuksia ja se on hyvin tärkeä, oikeastaan hyvin keskiössä tässä meidän musiikin teossa. Ja sitten soitamme pohjoismaisista kansanmusiikkiperinteistä inspiroituvaa musiikkia,
omia sävellyksiä tai sitten perinteisiä sävelmiä, joita olemme sitten sovittaneet itse. Ja meillä on todella paljon improvisaatiota meidän musiikissa, jokaisessa kappaleessa oikeastaan, ja sitten kaikki musiikki on sovitettu yhdessä. Tosiaan, kun me ollaan 8-vuotiaasta saakka soitettu yhdessä, ja ihan sieltä lapsesta saakka, niin jotenkin aina meidän musiikkiopinnoissa ja sitten tietenkin myöhemmin ammattiopinnoissa se semmoinen säveltäminen, improvisaatio ja oma luova tekeminen on ollut todella suuressa roolissa ja voimakkaasti esillä. Niin sitten kun siihen on jotenkin pienestä saakka kasvanut siihen oman luovuuden kanavoimiseen ja musiikillisen ilmaisuun, niin sitten siitä on tullut jotenkin tosi luontavasti myös osa sit Duoselinaa. Onko vaikea joskus päättää, mitä kappaleita tulee teidän ohjelmistonne? Tuleeko joskus teille erimielisyyksiä tai riitoja? Kun me ollaan Sannin kanssa niin hyviä ystäviä. Sen lisäksi, että me tehdään töitä yhdessä, niin me ollaan sydämen ystäviä suorastaan. Niin jotenkin se semmoinen avoin ja rehellinen kommunikaatio näyttelee tosi suurta roolia meidän yhteistyössä. Että oikeastaan jotenkin me ratkaistaan sellaiset mahdolliset ristiriitatilanteet, niin kuin ne ehtii edes syntyä. Että jotenkin me puhutaan niin paljon ja tunnetaan toisemme niin hyvin. Että siis välillä ei mun tarvii sanoa edes ääneen jotain, kun Sanni tietää, mitä mä tarkoitan. Ja sitten toisinpäin. Että se on jotenkin niin kuin välillä symbioottista suorastaan se niin kuin yhteinen työskentely, sellaista sanatonta ymmärrystä myös ja niin kuin semmoista yhteyden tunnetta. Rehellisyys meidän työskentelystä on hyvin tärkeä asia, eli just pyritään siihen, että se musiikki olisi mahdollisimman hyvää, niin kuin Hanna sanoi, ja sitten kun me tosiaan tunnetaan toisemme niin hyvin ja arvostetaan toisiamme ja näin, että pystytään sillä tavalla kunnioittavasti ja ystävällisesti keskustelemaan näistä asioista. Mitä toimintaa suunnittelette kesä- ja syyskaudelle? Jouduitteko tekemään korjauksia toimintaanne koronan tilanteen vuoksi? Joo, ilman muuta jouduttiin, että oli joitakin konsertteja, jotka sitten valitettavasti jouduttiin perumaan ja sitten on ollut tietysti taukoa harjoittelussa, mutta onneksi nyt alkaa vähän normalisoitumaan nämä kaikki, eli sitten loppukesästä meillä on muutamia konsertteja sovittu ja toivotaan, että ne toteutuu ja sitten syksyllä ruvetaan sitten luomaan uutta ohjelmistoa, että kun tosiaan tämä meidän debyyttilevy julkaistiin viime kesänä, niin nyt on sitten ihan ruveta paneutumaan uusiin kappaleisiin. Odotan sitä, että me sit saadaan se harjoittelurutiini taas käyntiin. Et sit se on hyvin erilaista. Nyt me ollaan ehkä vuosi keskitytty nyt tämän ohjelmiston niin kun hiomiseen ja viimeistelyyn ja näin. Et sit se on ihan erilaista, kun pääsee hyppäämään uuden materiaalin kimppuun ja sit ideoit pulpahtelee jo. Ja meillä on itse asiassa jo ajatuksiakin siitä, että millaiseksi se uusi ohjelmisto sit on muotoutumassa ja biisi ideoita siellä jo onkin. Että sit mä odotan sitä luovaa vaihetta nyt taas. Miltä se kertoo oldihkai uudiset, jällehka chokkua Suomen Duo Selina ansamblin soitandua. Kaikkea hyviä teille, nägemisiä.